Hyvät ulkosuomalaiset, bästa utlandsfinländare. Juhlistamme Suomen itsenäisyyspäivää keskellä rauhatonta maailman aikaa. Kriisit, konfliktit ja luonnon monimuotoisuutta uhkaavat ilmiöt heijastuvat arkeemme riippumatta siitä, missä asumme. Epävarmuuden keskellä ei kuitenkaan kannata vaipua epätoivoon. Meillä on kaikki avaimet menestykseen niin kansakuntana kuin yksilöinäkin, kun luotamme itseemme ja toinen toisiimme. Suomi ja suomalaiset tunnetaan maailmalla luotettavina, vakaina ja vastuunkantoisina. Tämän vuoden aikana vieraillessani eri maissa olen nähnyt, että suomalaisella osaamisella on kysyntää. Meillä on huippuluokan osaamista esimerkiksi verkko- ja kvanttiteknologioissa, satelliiteissa sekä kaivos- ja mineraalialalla. Som finländare bosatta utomlands har ni en unik möjlighet att vara våra sändebud i världen. Varje berättelse, möte och handling för Finland närmare världen och världen närmare Finland. Suomalaisuus elää jokaisen teidän elämäntarinassanne. Teidän kokemuksenne, näkemyksenne ja rohkeutenne lähteä kansainvälisille poluille rikastuttavat meitä kaikkia. Jag önskar er alla utlandsfinländare och finskättlingar runt om i världen en god och fridfull självständighetsdag. Toivotan kaikille teille ulkosuomalaisille ja Suomen sukuisille ympäri maailmaa oikein hyvää ja rauhallista itsenäisyyspäivää. Kiitos, tack.